kuunnellessa kanavalla matkailua ympäri vuoden. Ensin matkailu tekee sinut sanattomaksi ja sen jälkeen tekee sinusta tarinankertojan. Matkoillamme pääset tutustumaan Suomen ja Euroopan kohteisiin. Juuri nyt on paras aika laittaa kanava tilaukseen, niin pysyt rattailla. Se, joka elää, näkee paljon. Se, joka matkustaa, näkee enemmän. Kanssamme pääset tutustumaan myös alan messuihin ja tapahtumiin. Karavan matkoilla pääset mielenkiintoisiin kaupunkeihin, takamaille, parhaisiin puskiin ja unohtamatta Suomen hienoja camping-alueita. Karavan matkailu on kuin terapiaa. Jos haluat jatkossa seurata seikkailujamme, tilaa kanava. Se ei maksa mitään, mutta auttaa meitä suuresti näiden tarinoiden kerronnassa.